paikka on sinun taskun, niin sinun vaksemaan. Tassu. Tassu. Noin, hän antaa tassun hienosti. No Jaana, mä tulin sen kaappaamaan, mä tarvitsen saa tänne seiskojen luokse. Tassu. Meillä on tuo? Mm. Ei hän osaa vielä tuo. Meidän Tyyne teki ei tosi hyvin. Inkeri, pitäisi olla vähän tyydyttävämpi. Sille Inkerin kaa. Ja se mikä sitä kiinnostaa. Inkku, mikähän sinua kiinnostaisi? Onkohan täällä semmonen, mikä... Miten sen turpaa nyt noin mustilla? Saattaa ehkä kiinnostaa. Inkeri. Onko vielä vähän?